Quick Fix, Seabiscuit, Cretin, Solea, Rivelier, Brett Bocon, Stormy Sky. Siinä ovat LVI Vallo, Chant Michel osallistujat vuosimallia 2015. Runsaat 100 metriä on matkaa lähtölinjaan. Lähtö hyväksytään paha laukka numero 1, Smiling Eli. Jää ratkaisevasti Jorma Kontiolta näyttää kärkeen numero 3, Quick Fix. Quick Fixin ulkopuolella on 4, Seabiscuit ja kolmannen kautta hakee paikkaa johtavan ulkopuolella numero 5, Cretin. Sisärataa pitkin tulee seuraavana 2, Revendamour. Nyt kolmannessa sisällä, kun 4 Seabiscuit siirtyy johtavan kantaan. Sitten tulee pari mittaa rakoa numeroihin 6, Solea, Rivelier, 7 Brett Boko ja 8 Stormy Sky ja lujaa tullaan. Quick Fix saa prässiä numerolta 5 Cretin ja avauspuolikas 0-5-0. Viittä pamautetaan puolikas ja nyt on kierrosmatkaa maaleen LVI Vallo Chant Michel lähdössä, jota johtaa numero 3 Quick Fix. Sen tuntumassa on 5 Cretin, hakee paikkaa nyt johtavana takaa, kolmantena tulee 4 Seabiscuit, neljäntenä on 2 Revendamour, pari mittaa rakoa, 6 Solea Rivelier, sen tuntumassa on 7 Brett Boko ja hänellä jatkaa 8 Stormy Sky, takasuora avautuu. LVI Vallo Chant Michel lähdössä, kilometrin väliaika on mielenkiintoinen. Quick Fix johtaa, Jorma Kontio saa rinnalleen numero 5 Cretin ja kierros mennään 0-8-2. 500 metriä on matkaa maaliin ja hirmuista kyytiä pidetään Mikkelissä. Numero 5 Cretin murtaa nyt numeron 3 Quick Fix vastarinnan, siirtyy kärkeen. 5 Cretin, Jonni Takter. Kakkoseksi on nousemassa 4 Seabiscuit, sen sisäpuolella on 3 Quick Fix. 2 Revendamour lähtee kolmannelle. Lähinnä tulee 6 Solea Rivelier. Ja nyt tullaan maali suoralle. 2,5 metriä on jäljellä. Ja 5 Cretin. Jonni Takter johtaa 15 metrillä. Cretin johtaa ja johtaa samassa selvästi. Lähtee karkuteille. Cretin. Sitten 2 Revendamour ja ulkoa tykittää 6 Solea Rivelier. Mutta ylivoimainen on 5 Cretin. Viimeiset 500 metriä 13.5. Sista 513,5.